Society Original Cast, olisiko episode number 11. Co-hostajana meillä on tänään Renne ja Janne sekä Jani Pernel taas toista kertaa. Tervetuloa. Mitä kaikille kuuluu? Miten teillä on mennyt? Oli vähän railakas viikonloppu. Mä löysin pöydät tämmöistä tällaiset aurinkolasit. Jos mä hetken joudun miettimään, mistä vitusta ne on ilmestynyt, jos mä muistin, että mä olin sunnuntaina päivällä jossain kohtaa ravintola Pataasessa ja näin jollain tyypillä ja sanoin sille, että mitä sä haluat noista aurinkolasista, ja hän sanoi, että kädenporistus riittää, ja sitten mä sain nämä omaksi. Aha. En tiedä, sitten ei nämä nyt enää niin hieno toukkaa kuin tässä. Mutta silloin siinä sanotaanko semmoisen hyvän 1,5 vuorokauden juhlimisen jälkeen, niin nämä oli aivan helvetta. Onhan sitä tämä tietty tämmöinen Bronson fiilis, eikö se ole? Oho, no. Oikein härski, noin viiksekässä. Laita vaan päälle, pidä vaan ne päälle, niin tulee vähän. Joo. Tuota olisi hatun. Semmoinen hattu, tiedätkö, mikä sillä Breaking Badin äijällä oli sellainen Eisenberg, hattu. Eisenberg, joo. Eisenberg, joku semmoinen tyylinen. Tai siis semmoinen, että Seppo Taalasmaan hattu tuohon päälle. Niin. Ja Seppo Taalasmaan pontikka pönttö sinne jonnekin satana, missä silloin siellä jossain saunaosastolla joskus. Joo. Viimeinen juonekäinen, mitä muista salkkareista, tästä on noin 20 vuotta. Ei kai kukaan tässä lähetyksessä katso salkkareita. Ei kyllä. Ei kyllä, ei tule katsottua. No. Hyvä. Itse olen kyllä nukkunut vähän huonosti. Käteen taas sattui koko viime yö. Hirveät hermokipua ja jotenkin ihan persistä. En tiedä, mihin tämä kehorakennuksen oikein menee. Kun vähänkin yritetään pakkaa lihasta, niin heti alkaa puristaa hermoa tuolta. Ja se kipu on kyllä niin paha, että miettii vaan väliin, että tämä kehorakennus on kyllä vörtti, jos on kivuissa olla. Vähän senkin, jos miettii vaikka esimerkiksi sitä, mitä Ronnie Coleman, niin kun sillä varmaan vitusti pahemmin se selkäkivut, ja ihan koko ajan. Niin mä vaan mietin, kun pelkästään mulla on tämä käsikipu tässä hermosärky, niin mä mietin, että mulla on ihan sama, vaikka mulla on tässä nyt 8 mistään olympiatitteli, niin mä en todellakaan halua sitä kipua. Se, mä en ikinä vaihtaa sitä, että tämä kipu on niin vittumaista. Niin sitten kun Ronnie Coleman sanoi taas siinä sen leffassa sen, että sitä ei kadota mikään ja ei se poista selkäkipuja tai vaihtaisi mistään olympiatitteliä terveys ja kroppaa tai mitä, että se silti pysyisi siinä, niin se on kyllä oikeasti aika kuningas pakko sanoa, koska itse olisin kyllä heti luovuttamassa ja antavat sen harrastuksen pois, kunhan tämä kipu lähtisi mun kädestä pois. Niin Colemanin suhteen. Sano vaan Renne. Niin, että Coleman kuitenkin sitten kun puhuttiin ihan niin kuin niistä mekaanisista kuormista, mitä se äijä liikutti, ettei pelkästään välttämättä treenin määrä, treenin volyymi, vaan se, niin kuin, että kuinka vitun vahva se jätkä oli, niin kyllä varmasti osa niin kuin näistä sen selkäongelmista muista johtuu jo niin kuin nimenomaan siitä, että vaikka sulla kuinka vahvat lihakset, niin sitten niin kuin luut ja jänteet ja kaikki nämä muut ei vaan niin kuin kestä semmoisia romuja, mitä se ukkeli. Niin. Liikutte niinku treenissä toiseen, että niin mulla luultavasti vaan se, että mulla on liian paljon lihaspainetta tai joku painaa tuolta, että se hermoon, että siksi mulla on tosi kuppaus jälkeenkin tuossa. Onko sulla lihashuolto kunnossa siellä? No kyllä se aika kunnossa on, mutta kasvua tullut otettua, niin se tietenkin aiheuttaa vähän sellaista. Se tekee joo. Sitten kun se on aika väkevää toi kasvu, se on niinku se on niin lääkäriltä suoraan kylmässä, ne ottaa ne kylmäkaapista, tiedätkö, savut vaan näkyy, kun ne avaa ne ja laittaa ne kylmäbokseihin ja antaa steippaa sen ja antaa siitä mukana. Ne on niin tuommoista se kasvu, niin muutamakin yksikkö potkii kyllä aika kovaa, niin no, mulla on sellainen ihmis... Mä laitoin tuossa 12 yksikköä, mutta se oli ehkä vähän liikaa, niin... Ihme voi olla ehkä, ei itse ihmettä, että voi olla liikaa painetta. Nyt mä tiputin sen takaisin 3 yksikköä, niin ehkä toivottavasti se lähtee, mutta jos se lähde, niin en mä tiedä. Kai se siitä johtuu, kai mä niin uskon. Tietysti siinä samalla ei pelkästään se, että kasvu tuli, mutta sitten toi pelopaino on lihonnut, vitusti nestettä tullut, niin kaikki se ja hirveät pumpit, tiedätkö? Ja sitten kun tulee niin kovat pumpit, niin se venyttää ja repiä sitä hermon aluetta niin paljon. Mulla on siis jo 4 yksiköstä semmoinen, että kun mä aamuisin teen duunia sängyssä maaten puhelimella, niin mä joudun pitämään melkein 20 sekunnin välein tauon, kun
sattuu näihin kyynärpäihin ja forkkuihin, että menee niin pumppiin saatana. Ah, mulla menee sormet. Mulla joo, puutuu sormet ja puutuu koko käsi saatana aina. Ei mitään mahdollisuutta, jos pitää niinku vasaraa kädessä niinku yrittää nauhoita. Ei mitään chanssiä, ei mitään chanssiä. Mä joudun ottaa sormukset ja kaikki pois saatana. Ei mitään se omaa pitää mitään. Käsi menee nyrkkiin, tietysti sille, että tästä vaiheesta mä niinku painaa sen jo sillä lailla. Että se ei enää mene niinku, se on niinku, ei ihan valkoinen kämmenä aina. Joo. On meillä kyllä vitu hyvä harrastuspakko. Tervettä touhua. Tosi tervettä kyllä. No mitäs Janille kuuluu, jo viikkoa juteltu. Sun muijas ei vielä nähnytkään meidän viime jakson, niin se ei ole voinut olla vielä suuttunut sulle. Ei mun mielestä siinä ollut kyllä oikeastaan mitään pahaa. Ehkä meidän mutsi voi kysellä jälkeenpäin. Mutta siis se melkein. Joo. Siis mä just sanoin tuossa, että mä kuuntelin sen eilen Mellun kanssa sen meidän lähetyksen. Mellu oli kuullut sitä. Se nauroi ihan kippurassa tuossa. Se oli ihan paskat housussa, kun se kuuntelit edes jaksoa. Mä ajattelin, että no ei, tästä tuli hyvä. Ja ennen kaikkea oli se, mikä itse asiassa tapahtui jo nytten, että viime viikolla jostain syystä, just silloin keskiviikko me nautettiin, mä aamulla heräsin paskan fiiliksen. Mun käsikivut oli silloin alkanut just ja ei ollut nukkunut hyvin. Ja mä menisin peruuttaa koko lähetyksen ja semmoisin fuck it, nyt on sovittu, niin pidetään sovitusta kiinni ja hoidetaan tämä lähetys. Ja sen lähetyksen aikana mä nauroin, että oli niinku, mulla tuli hirveän hyvä fiilis, positiivinen viba. Sama oli itse tänään. Mä en nukkunut hirveän hyvin yöllä. Mun puhelin oli täynnä negatiivisia viestejä, kun mä aamulla heräsin ja katsoin, että voi vittu, tiedätkö? Heti oli niinku päivä alkoi väärän jalan niin sanotusti. Mut en mä tiedä, nyt ei me ollaan pari minuuttia sisällä ja mulla on niinku helvetin hyvä fiilis tavallaan. Ja kyllä se vaan huomaa, että tavallaan tässä kun me istutaan ja ollaan kaverien kesken, vaikka me nyt ollaan ihan niin kuin voida koskea toisimme, mutta kuitenkin me nähdään ja kuullaan toisimme, istutaan tässä kaverin kesken, niin me vaan huomaa, että ihminen tarvii kavereita sellaista sosiaalisuutta, koska mä oon aika eristyksessä asunut tässä aika pitkän aikaa. Niin. Itselläkin tässä just ehkä huomannut, että kun on jotenkin tuossa vähän tuli semmoinen, että niin kuin tuossa vitsaili tuosta, että oli vähän tuli viikonloppuna juhlittu, mutta kun aika muutenkin tullut tässä vähän liikaa tuohon tuommoiseen railakkaaseen vapaa-ajan viettoon aikaa tuhlattuun, niin nyt jotenkin otti vähän semmoisen uuden linjan, että nyt vähän olisi niin kuin taas jonkun aikaa sitten ihan selvinpäin, niin kyllä se vähän huomaa semmoinen, että vaikka itsekään ei siis silleen mikään kuitenkaan niin kuin siis päihteiden käyttämisen määrä, mitä siis silleen niin kuin älytöntä on, mutta että jos on niin kuin vaikka nyt ollut pari päivää, ettei ole käynyt mitään pari iltakaljaa juomassa tai mitään lasillista viiniä tai mitään semmoista niin kuin ota, niin huomaa, että on vähän semmoinen, niin kuin koomissa tuntuukin, niin vähän semmoiset, niin kuin, että on vähän semmoinen, että kroppa selkeästi vähän niin kuin vierottuu tai siis niin kuin käy läpi jotain semmoisia oireita, että on itselläkin vähän semmoinen pikkusen laahaava olo niin kuin henkisesti ja fyysisesti, on niin kuin väsynyt ja ei oikein juttu kulje, niin kuin, tai tuntuu siltä, että oikein niin kuin aivot leikkaa. Mutta sitten taas toisaalta on kiva, kun tulee kun lukee, tulee kivoja viestejä ja hyviä asioita, esimerkiksi just, että saatiin tämä kämppä nyt myytyä ja tämmöisiä niin kuin kauppakirjan nimet ja näin, että pääsee niin kuin siirtyy sitten elämässä taas vähän niin kuin uuteen vaiheeseen ja eteenpäin, niin sitten se toisaalta niin miettii, että mitä vittua se tuommoisesta valittaa. Jos on hetken aikaa bailaamatta, niin loppuksi tekee vaan helvetin hyvää, pääsee takaisin kiinni siihen treenaamiseen ja semmoisiin asioihin, niin kuin mitkä ennen on määritellyt itseä paljon enemmän, jotka on ehkä vähän tässä unohtunut ehkä viime aikoina. Eli Olen käynyt itsensä kanssa vähän kaikenlaisia juttuja niin kuin muutenkin ehkä läpi, niin sitten siinä on vähän niin kuin unohtanut sen, että no, että minkä takia, mitkä on ne alun perin jutut ollut, mistä on tullut itselleen hyvä fiilis, ja sitten tavallaan, että kun on ollut vähän jotain negatiivisia keloja ja muita itsellä, niin sitten sitä helposti myöskin on ruvennut sitten niin kuin myöskin toteuttamaan, niin kuin tekemään niin kuin negatiivisia toimintamalleja, ja noita on niin kuin vähän nastanut, että taas tullut semmoinen vähän niin kuin pikku herätys siihen, että jos haluaa voida hyvin, niin pitää toimia itselleen hyvin. Ja kyllähän ne elämäntilanteet väli vähän saa haettua. Ei sitä aina ole niin motivoitunut tekemään tietoja. Ei olekaan. Mullakin kuitenkin, että mäkin olen aina treenannut, olen motivoitunut tai en. Ja nyt on se ensimmäistä kertaa se niin kausi, että mä en oikeasti ole treenannut juuri vittu niin kuin käytännössä yhtään moneen viikkoon esimerkiksi. Niin kuin, että joo.
Niin mä olin just sanomassa sitä itse vaan, että Renne on, kuulostaa just sille, että Renne on elellyt tässä tosi vapaasti tai silleen huolettomasti, joka on tosi hienoa, koska mulla oli silloin toikin aika, kun me lähdettiin Suomesta, niin okei, vielä se Espanjassa on edellisesti tarkka näin, mutta sitten kun oltiin Portugalissa ja tultiin Brasiliaan, niin se eka puoli vuotta Brasiliassakin, niin mä reenisin 2-3 kertaa viikkoa, mä milloin halusin jaksoja, me kuvailtiin ja reisailtiin ja kierreltiin ja syötiin mitä haluttiin. Se on ihan kivaa vapaa-aikaa kyllä. Mm. Mutta mä sanoinkin julkisesti yhdessä snapissa, että mä huomaan, että mun onnellisuus on laskenut, vaikka mä syön vapaasti ja teen mitä kaikkea, koska mulla ei sitä kehorakennus mukana. Se on mun intohimo, mä nautisin niin paljon. Mä sanoin sen julkisesti siinä, että mä huomaan, että ei vitsi, että mun elämässä kyllä vähän puuttuu jotain tällainen. Tää on kiva hetken aikaa ottaa rauhaa, easy, pois kaikesta sitä. Mutta kyllä se vaan niin kaipasi takaisin koko ajan sinne, että tietää, että olisi paljon hauskempaa, jos saisi noudattaa ja tehdä. Se ei ole vaan ajan kohtaista silloin, mutta mä sanoin sen vaan sen takia, kun osaa vähän samaistua tuohon Renne-juttuun ja nyt siihen transitioon tavallaan sitä pois mahdollisesti. Se just, että kun on elämästä kadonnut se, niin kun se semmoinen rutiini, niin sitten on helppo niin sanotusti antaa sen, laittaa ramppa kalkattamaan, niin nyt sitä rutiinia vaan sitten kun vähän taas rupeaa itse luomaan itselleen, niin se yllättävän äkkiä sitten taas palautuu se mielekkyys sitten niihin semmoisiin niin kuin rakentavaan käytökseen myöskin. Jannella olisi varmaan tuohon jotain hyvin. Janne on käynyt tuon läpi, mutta vähän vielä kovemmin. No varmasti hieman niin kuin rankemmasta näkökulmasta. Mulla nyt ei vielä sinänsä niin kuin just ehkä just, että miettii itse, niin kuin, että no tässä olisi niin kaikki edellytykset lähteä niin kuin oikeasti huonoon suuntaan, niin silleen, että ja nyt huomaa, että itse niin kuin, että hyvä, että pystyy jossain kohtaa sen niin tällaisessa kohtaa vielä niin kuin havaitsemaan, kun on kaikki oikein. Mitä toi Janne hyvin sun korviin kuulostaa, mitä Renne sanoi äsken? Mitä Janne ajattelee? Mä haluan, että sä kerron mitään ohjeita, mutta mä haluan vain, mitä sun, ajattelet sä silleen, että oi vitsi, toi on pahalla polulla, vai ajattelet sä, voi vitu, tietäispä vai? Mitä, kun Renne puhuu tommosesta asiasta, ja sä tunnet Renne näin, niin mikä fiilis sun tulee? Koska mä tiedän Jannen tarinan aika hyvin. Niin, no siis Rennestä mä kuulen saman tien, että se ei ole päihdeongelmainen, että se ei ole addikti, niin kuin minä, että sillä ei ole sinänsä mitään hätää, että välillä voi vähän pailata ja muuta, mutta se tuskin rupeaa myymään persettää ja piikittää itteensä varpaiden välillä missään. Ei, semmoista pelkoa ei ole vielä. Pari kuukautta vielä, niin katsotaan sitten. Mutta onhan se niin kuin, mitä Renne tuossa sanoi, että ja mitä puhuitte, että mulle oli niin kuin ehkä tärkeä juttu se uusien rutiinien luominen, koska paras tapa heittää jotain turhaa pois on se, että luoda jotain parempaa tilalle, että niinhän se menee aina kaikessa. Että mulla tulee itse asiassa nyt ihan justiinsa joku sen viikon päästä 7 vuotta selvinpäin. Se on aika hieno saavutus. On se näillä, sanotaan, että tällä taustalla se on ihan, on itsekin ihan ylpeä kyllä joo. Kyllä. Onko Janilla ollut ikinä, tai tietenkään ei tarvitse sanoa, jos ei sitä halua puhua, mutta onko sulla ollut mitään sellaista aikaa, kun vaikka alkoholi on vaistunut ihan turhan liikaa, tai oletko sä ikinä ollut sellainen, niin kuin, että lähtenyt mopo käsistä? Niin kuin? No jos mä sanoin, että mä oon viimeksi ollut kunnolla humalassa 2011, niin ei iso ongelma. Mutta niin kuin me ollaan tässä puhuttu ennenkin, että kyllähän tähän niin kuin tämmöiseen, jos ajatellaan niin kuin kehonrakennusta tai laajemmin tämmöiseen niin kuin puntin nosteluun ja tätä omistautuneeseen kuntosalin harjoitteluun, niin kyllähän tämäkin pitkäjänteisenä harrastuksena vaatii semmoista niin kuin tietyllä tavalla lainausmerkeissä niin kuin addiktiivista tai omistautunutta luonnetta. Ja kyllä se monesti huomaa, että sen kääntöpuoli on se, taas sitten, että kuinka tästä niin kuin kehonrakennusmaailmasta myöskin helposti monet luisuu sit siihen oikeasti aika vakavaankin niin kuin, päihteiden käyttöön ja päihdemaailmaan. Mikä tietenkin tavallaan se niin vittuuko sitä nyt silleen niin salailemaan tai jotenkin kaunistelemaan, että joiltain ehkä niin kuin pieniltä osin niin tämä maailma ja se maailma myöskin kyllä niin koskettaa toisiaan. Kyllä mä olen saatu samaa mieltä. Jokainen, niin kuin, joka vähänkään niin kuin asioista ymmärtää, niin tajuu, että kyllä ne, niin, jostainhan ne kaikenlaiset asiat tulee, ja joskus ne saattaa liittyä toisiinsa, ja se, siinä mielessä jo ei ole niin kuin semmoinen asia, joka myöskin helposti voi niin kuin
sitten heittää niin kuin ihmisiä sille polulle. Ja nimenomaan ehkä jos sellainen tietyn tyyppinen luonteen laatu, mikä monilla meistä niin sanotusti on. En tiedä, mitä mieltä otti tästä. Siis, mulla on se, että toi, kun sanot, että kehorakennus ja vaikka tuommoinen, no väärän sanota ehkä päihteiden käyttö, mutta on railattus, bilettämättä tämmöinen, menisi vähän käsikädessä. Niin nämähän on kaksi täysin eri asiaa, mutta siellä on pienet liitokset toisiinsa, koska ykkönen, sä oot kehonrakentaja, niin sä oot vähän niin kuin esillä, jos sä niin kuin puhutaan, niin kuin, että sä tuot sitä sun fysiikkaa esille, kilpailet ja näin, ja ihmiset katsoo, wow, hieno fysiikka ja näin, sä oot vähän niin kuin rockistara, sulla on faneja, ja sulla on oikeasti semmoisiakin ihmisiä, jos sä näytät oikeasti lihaksikkaalta, jotka vaan ne, ihan rehellisesti sanottuna heittäytyy vaan suoraan sun alle, tiedät sä, niin kuin, ja se on vähän silleen, että niin kuin, tässä on, ota vaan. Ja sulla tulee vähän sen rockistaran fiilis. Ja sitten siihen se, että kun kehorakentajat vetää kaiken maailman kamaa, niin sä vedät jo ton, ja sä et tiedä, mitä tuossa on, mutta sä vedät sen kuitenkin. Niin sitten sä oot siellä juhlapaikalla, joku tarjoaa sulle jotain päihdettä vaikka, niin kuin juhlimisen tarkoitukseen, niin se pelko ottaa sitä tietämätöntä kyseistä substanssia on aika pieni. Sulla on jo arsenaalissa joka päivä käytössä 20 asiaa, jotka on jo sulle vaarallisia. Ja jotta sä et myöskään tiedä, miten ne vittu. Niin, niin se on vähän niin kuin semmoinen, mitä tämä yksi pilleri, tämä esso tuossa, tai mikä ikinä se mahdollisesti silloin onkaan. Niin se kynnys on aika paljon huomattavasti, koska sä elät muutenkin vähän sille veitsin perolla kehorakennuksessa. Niin siinä mielessä noin kaksi asiaa vähän, että se voi monella kehorakentajalla lähteä helposti lapasista, hei, mä oon voittanut nämä kilpailut, tai tämä mun kausi on nyt ohi, mä oon ansannut tämän vähän iisisti, ja sitten se voi tosi nopeasti lähteä, kun sä huomaatkin, jotkut palvoo sua naiset ja sit päihteet sen päälle, niin kyseisiä tarinoita tulee monta. Sano vaan, Janne. Niin, tuosta tuli itse asiassa mieleen, niin kun, että kun itse on aika syvältä nähnyt noita molempia maailmoja, että itse asiassa niin kun noissa, sanotaan, että vaikka vankilassa, niin siellä on aivan helvetisti lahjakkaita jätkiä, niin kuin voimailu- ja kehorakennushommia, ja niitä löytyy saman tien se 110% sitoutuminen, mitä suurimmalta osalta tavallista ihmistä ei löydy ollenkaan. Että se on just se kyky semmoiseen täysin omistautuneeseen addiktiiviseen toimintaan, mitä toi kaiken maailman säätäminen tuo, missä mäkin olen joskus pörpöily, niin sekin vaatii semmoista. Ei se ole mitään semmoista, että käydään 8-4 ja sitten mennään kotiin. Että se on kyllä 24-7 veivaamista. Että. Kyllä. Joo. Säätäminenkään ei ole helppoa. Että vaatii omista. Joo. Oletteko te huomannut, millaisessa kunnossa muuten Kai Green on? Siis mitä vittua? Mä näin jotain kuvia. Mä vaan mietin tässä koko ajan, että onko noi oikeasti tämän päiväsi kuvia, että miksi vitussa se on sellaisessa kunnossa edelleen, ja sehän niin kuin, sehän on minun se viimeksi kisassa 2018, 2017. On siitä kauemmin. Onko kauemmin vielä? Siis onko se niin hyvässä kunnossa vai? On se aika vitun paksussa kunnossa, ja minkä takia se pitää itse asiassa tuon koko sen, että onko se nyt oikeasti väli miettimässä mennä kisaamaan vai mitä, vai niin kuin, onko siinäkin, kato, mä mietin vaan tätä, että mikä se pointti on, vai onko sekin vähän niin kuin addiktoitunut, se ei pysty päästä irti enää siitä, niin pitkään, kun se on niin isossa roolissa somessa, että se ei voi enää tiputtaa toista 20 kiloa lihasta veke. Eikö se sillä kuitenkin rahantekoväline, eikö silläkin ole kuitenkin niin kuin brändi, joka on käynyt hän itse ja hän myy tuotteita. Mutta kun ennen sinun täytyy ymmärtää se, tollainen massa, se ei ole ihan oikeasti kauhean miellyttävää. Tietenkään. 2014 kisannut viimeksi. Okei, joo. Et siitä on 7. Tollainen massa, kun sä et saa kengän nauha, Kai Green nyt on liikkuen näin, mutta silti se on aika raskasta elää niin kuin paksussa kunnossa. Ja epäterveellistä. Niin, että kyllä Kai Greenkin sen tietää, että se on niin kuin hikoilee koko ajan. Tiedätkö, niin? Kyllä, vähän perkeleesti kantaa tuommoista massaa. Kyllä, siinä on aika paljon verta pumpattavaa tuohon massaan. Niin. Siksi mä vaan mietin, mikä se pointti on, että jos se on kohti niin 8 vuotta sitten, se on viimeksi kissannut, se on tossa kunnossa edelleen. Sehän tekee tosi paljon niitä performanssijuttuja ja niitä esiintymisiä, varmaan sen takia, rahan takia, mutta on siinä varmaan noilla monilla, niin kuin, minkä ymmärrän myös ihan hyvin, että se on vaikea pienentyä, jos sä oot tottunut olemaan, että se sun egos ja sun minäkuva rakentuu siihen, että sä oot iso ukko, niin se on vaikea luopua. Ottaa esimerkiksi hyvänä esimerkkinä ton Dexter Jacksonin, kun se lopetti nytte. Lopettiko se viime olympiaa?
Niin sehän, sehän on pienentynyt varmaan heti 30 kiloa, että se ainakin niin kuin lopetti sitten saman tien. Että nyt se näyttää sitä vanhalta mieheltä, kun se käy podailemassa. Että. Mutta joku Jay Cutler, joka myöskin niin kuin pudotti paljon painoa silloin niin kuin aktiiviuran jälkeen, mutta kuitenkin on pysynyt silleen helvetin niin kuin hyväkuntoisena ja silleen, että hänkään ei ole muuttunut silleen niin sanotusti tavallisen näköiseksi. Joo. Hän on vaan semmoinen niin kuin vaan semmoinen vitun lihaksikas jätkä, ei semmoinen ammattilaiskehonrakentaja, vitun lihaksikas jätkä, niin. Mutta se on aika tyylikästä ja varmasti niin kuin mies on aika terve ja hyvinvoiva. Mutta sitten onhan näitä nyt niin kuin monia, jotka ei ikään kuin pysty heti uran jälkeen ikään kuin hyväksymään sitä, että no nyt ehkä voisi olla hyväkin pienentyä. Tai niin kuin, ja varmaan niin kuin ihan iän myötä tietysti, niin kuin, että... Mikä mä en usko, että mulla itsellä tulee olemaan mitään ongelmia päästä irti sit siitä. Enemmän mulla tulee olemaan ongelmia siinä, että miten mä täytän sen kolon mun elämässä. Koska se on mun intohimo. Esimerkiksi mä oon nyt harrastanut vähän nyrkkeilyä MMA:ta täällä, joka on ihan hauskaa. Mulla on tosi hyvä opettaja siinä. Mutta mä mietin koko ajan, kivaa, mutta mä mieluummin tekisin bodausta tämän aikana. Että jos voisinko mä vaan reina mieluummin sanoa, että mä haluan vaan tähän bodausta mieluummin. Se on mulle niin paljon isompi intohimo, se on kivaa, mutta toinen intohimo. Ja ihminen, jolla ei ole intohimo, se ei voi ikinä ymmärtää, mitä mä tarkoitan. Niin mä tiedän, että no jos mä saan pitää sen intohimo mukana mun elämässä, se on hienoa. Mutta se, jos se otetaan multa pois ja mä en saa, niin se on vähän vaarallista jopa. Se on ihan oikeasti vaarallista. Ei pelkästään mulle, vaan kaikille muillekin. Koska mä en ole ok silloin. Ihan oikeasti, mä en henkisesti voi hyvin, jos se otetaan väkisin multa. Mä ymmärrän sen, että jos mä vaikka loukkaannut, mä en saa treenata enää. Tai että siinä tulee joku semmoinen, mutta jos se vaan otetaan tietysti täysin pois, niin ei mua kiinnosta se, että mä menetän ne lihakset ja mä en enää näytä niin kuin 110 kiloa sieltä lihakimpulta, vaan se, että se on niin tärkeää tietysti. Ja mun isä tietysti menee. Mä olin itse ainakin ajatellut, että sitten kun mä lopetan kilpailu-uran, niin en mä niinku treenaamista mä en tule lopettaa ikinä. Mutta tietenkin sitä tekemisen tasoa mä lasken, enkä enää niinku hakkaa rajoitin vasteen. Niinku turhaa takia. Mm, tiedän, että se lihas on melko helppo ylläpitää ilman, että se raiskaa. Sitten mä ajattelin ottaa siihen vähän jotain aerobista enemmän, että just tyyli, mä tykkään pyöräilystä. Niin tiedäks, just pitää sydämestä huolta ja niinku, saisi pitkän elämä tähän päälle. Siis tuommoista mä oon itse kanssa ajatellut, mä haluaisin olla semmoisessa koko ajan six-pack kunnossa, fleenissä kunnossa. Mm. Sitten mä en niin kuin enää semmoisia voimakuntoja ottaisi muutenkaan ylle. Ja nyt mä viihdyn kyllä sille, että mä oon vitun vahva ja pyöreä ja pystyn ottaa 180 punnereilla menettä. Mä tykkään siitä, mutta mä en enää sitten eläkeiällä halua mitään isoja painoja. Mä haluan olla niin kuin koko ajan, mä voin aina ottaa painon ylös, se on aina palikat näkyvissä ja freshin oloinen. Mielmin sille, että vaikka kädet näyttää ihan sirulle, mut vatsat vielä näkyy, jalat mulla tulee olla aina hyvännäköiset, vaikka mä ikin reinaskan, niin aina tulee olla hyvät, mä tiedän sen. Mutta niin se kardion tekeminen tietysti varsinkin iän myötä niin kuin muuttuu koko ajan tärkeämmäksi, että mikä kyllä nyt on se lihasmassan määrä, mitä voi tai ei voi terveesti kantaa, se nyt on niin kuin aika varmaan myöskin ihan vitun suhteellista, että kai sen pääsikö puhuta sitä vitun Kai Green-massoista, niin voidaan ajatella, että se voisi olla vähän niin kuin liinimpi. Mutta vaikka Kai Green olisi 30 kiloa liinimpi, se on silti niin kuin edelleen aivan vitun iso jätkä. Tietysti täytyy muistaa, että suurin osa näistä niin kuin huippubodareista, niin kuin ammattilaisista, niin nehän on myöskin semmoisia, niin kuin mun 192-senttisen miehen näkökulmassa, niin kaikki niin kuin veneen tappeja, että silloin myöskin se tavallaan se semmoinen koko ja se, sen kanssa niin kuin pelaaminen niin kuin siinä tapauksessa voi muuttua myöskin niin kuin eri tavalla ihmiselle merkittäväksi. Mun on niin kuin vaikea ajatella, että mä oon kuitenkin aina tietyllä tavalla iso jätkä on ollut. Silloin kun mäkin ollut sen kuitenkin laiha pulkannaru, niin mä oon kuitenkin aina ollut vitun pitkä. No hei, käännetään se toisinpäin. Mitä jos susta tehtäisiin syntäkin 160 senttinen? Kyllä sit vituttais. 160 senttinen? Sen vituttais. Vaikka mä oisin vittu, mä oon lihaksikkaan jätkä, mä oon silti vituttais enemmän 160 senttinen, kun olen nyt tämmöinen 192 senttinen luikero. Koska, sorjanne, sä otat kopin seuraavaksi, mä vaan mietin, että on aika hyvä pointti, koska ihminen, joka on aina ollut pitkä, niin se antaa, status on väärä sana, mutta siellä on niin kuin, se vähän nostetaan, se on vähän korkeampi, se antaa turvallisuuden tunnetta, pikkusen huomioon, sä oot erityinen,
että se antaa tietynlaista niin hyvää oloa, tiedätkö? Ja se on osa sua, se on vähän niin kuin trademarkki tavallaan, että Renne on sovittu pitkä. Niin, kuin. Niin, vaan sanoin sama juttu, että ajattelee, jos olisi niin kuin kävi semmoinen tilanne, että olisi 30 senttinen kuulu, eli siitä niin kuin nykyisestä leikattaisiin 5 senttiä pois kärjestä, niin on se helvetillinen paikka sekin. Niin, mutta sitten jos se otetaan se 25 posti, sitten vituttaisiin. Niin joo, mutta se on totta. Mutta onneksi semmoista nyt ei ihan niin kuin heti voi niin kuin ihmiset tapahtua noin fysiologisesti, että se lyhenisi 30 senttiä tuosta vaan. Janne, sano vaan. Niin, itse saanut tässä aika vierestä seurailla, kun toi meidän faija on niin kuin koko elämänsä oikeastaan ollut kehorakentaja ja elänyt sille jutulle. Ja se on nyt 63 ja se kisas viimeisen kerran, oliko se 2013. Olkapäät niin rikki, että se menee nyt, siinä laitetaan tekonivelet molempiin olkapäihin, että silloin viikon päästä laitetaan ensimmäinen. Oho, niin on se sillekin kova paikka ollut, että sitä lihasmassaa on lähtenyt, mutta... On se, niin kuin, se on pienentynyt, mutta se on varmaan koko ajan kireempi kuin tuolla saatana meidän natikkapuolella on yksikään kisaaja ikinä. Että se on reidet säikeellä painaa saatana vanha äijä menemään tuolla koko ajan. Että on se vaikeaa, jos se on koko sun elämässä ollut. Kyllä ja mä haluan tuon kireydestä vanhana. Se on varmaan tekee hyvääkin kyllä. Joo. Ja no niin kuin sä ajattelet vaikka jotain niin kuin Mentula Jari, joka nyt tässä niin kuin on tullut julkisuuteen ja tämän kirjankin nyt laittoi ulos tuossa just tästä, että miten hänelläkin on niin kuin elämä muuttunut ja sen myötä niin kuin pitänyt sitä vähän painoa ottaa alas ja sitä elämäntapaa vähän muuttaa, mutta jos mä nyt oikein olen ymmärtänyt, niin kyllä Jari edelleenkin kuitenkin treenailee, että se treenaaminen semmoisena ajankäytöllisenä toimenpiteenä ja semmoisena niin kuin itse niin kuin tekemisenä, eihän se varmaan niin kuin mihinkään katsoa, että kuitenkin sehän se on se, mikä siinä on niin kuin kivaa siinä hommassa, että niin kuin mä ainakin sanoin, että jotkut kehittyy treenaamalla paremmin, jotkut huonommin, mutta yleensä ne jaksaa treenata, jotka tykkää siitä treenaamisesta, ei niinkään siitä niin kuin tuloksista, se niin kuin on se loppujen lopuksi se tärkeä juttu, ja musta niin kuin hienoa niin kuin Jarillekin kuitenkin, että vaikka on ollut nyt tuollaisia aika pahoja, vähän niin pysäyttäviä diagnooseja tullut, niin ei ole kuitenkin pystynyt pitämään sit itseänsä ilmeisesti aktiivisena jossain määrin kuitenkin, että se on niin kuin helvetin hieno homma kyllä niin kuin hänellä. Että. Tätä on varmaan tosi hauska kuunnella joku 18-16-vuotiaat nuoret salijunnut, jotka on just aloittanut reenaamaan. Ne on nuoria, kuolemattomia, ja niitä ei kiinnosta vittuukaan, missä kunnossa ne on 25- tai 30-vuotiaita, saako ne lapsia, ne ajattelee just tätä hetkeä, ensi viikon penkkisarjaa, ne on niin tiedätkö täysillä siinä sisällä, ne on ihan ready to sacrifice everything, ne ei tiedä hevon vittua, mitä ne on, mistä mä tiedän, no koska I've been there, done that, me kaikki ollaan basically jossain vaiheessa, painat on niin idioottimaisesti tyhmänä vaan menemään vaan, ja ei ajattele yhtään niin kuin sen pidemmälle. Ja tässä just kaikki kertoo, oi sit kun mä oon vielä 20 vuotta tästä vielä kuluneempi, niin mä haluaisin, että mulla olisi vielä mahdollisuus kyykätä ainakin. Että me ajatellaan näitä, että mitä me halutaan meille säilyä ja jäljellä tämän kaiken perseilyn jälkeen, kun taas 18-vuotiaissa, kun nuori sieltä, joka kuuntelee tätä, niin ei ajattele yhtään huomista, se ajattelee, että nyt mennään täysille, me ollaan kuolemattomia. Tässä on vähän perspektiivi, koska mä niin muistan sen hetken, kun mä oon ollut itse niin nuoria. Sokeja on mä vieläkin. Vieläkin mä painan vittu välillä, tiedätkö, ihan hullulla lailla menemään. Rajoitit vasta hakataan painaa, niin kuin Jani sanoi, että kisaamisessa se varsinkin menee aina siihen vähän sairaaksi touhuun. Mutta eikö Jani sulta kuitenkin aika hyvin pysynyt paikat ehjänä vai ymmärränkö väärin? Että niin kuin... Oikeastaan mulla ei ole mitään pahempia loukkaantumisia ollut. Kaksi välilevypullistua. Mulla oli nekin oli joku 2008-2009. Ja tietysti polvet jomottaa, se on muutama toisto takana, se kuuluu tähän hommaan. Mutta ei mulla ole ikinä mennyt mikään paikka paskaan. Pisin treenitauko mulla oli varmaan ehkä 3 viikkoa, ja se oli tuosta syöpähoitojen jälkeen. Mä ajattelin, että mä vähän nukun pois väsymystä. Niin. Et sitäkään lasketa, kun se tuskin tuli treenaamisesta. Niin. Ei. Toi vittu mikä äijä. Ja sitten mähän aloitin vastaan oikean kehorakennuksen niin 38-vuotiaana. Niin sen takia mä ajattelin, ja ajattelen edelleen, että mullahan tätä uraa jäljää aika pitkään vielä. Joo, nimenomaan. Ja joo, se munkin mielestä, niin kun Timo, kun puhuin tuosta nuorista jätkistä ja tuolleen 18-vuotiaista, niin kyllä niin
Että sanotaanko, että itsekin, mitä nyt jos niinku ajatellaan se tota kautta, niin mitä Jani, niin kun puhutaan tästä oikeasta kehorakennuksesta, niin itselläkin sitä niinku ajatusmaailmaa on tullut vasta just niinku paljon 30 niinkään vuoden jälkeen, niin kyllä mä niinku sanoisin kaikille junnuille, että älkää pysykää nyt vittu poissa niinku kaikesta sellaisesta touhusta, mikä saattaa vaikuttaa niinku omaan tuotantoon ja terveyteen on niin kuin liian dramaattisesti. Joo, nyt jos tekee ne omat valintansa. Ja... Okei, okay, mennäpä tähän. Otetaan nyt tämä. Sano vaan. Että kyllä se, niin kuin sanotaan, se dopingin käyttö niin kuin pitkällä aikajaksolla, niin jokainen maksaa jossain vaiheessa hinnan. Kyllä. Okei, okay, nyt päästään tähän rumaan aiheeseen, mutta avataan tämäkin nyt tässä podcastissa sitten. Elikkä, mä en tätä loppuun yhden kyssäri, mutta mihin jokainen teistä vastaa. Mutta vielä kommentoidakseni Janin äskeistä settiä, niin kyllä, kaikilla positiivisella on negatiivinen. Jos et saa sitä ottanut sitä negatiivista maksua nyt vastaan, se lasku tulee kyllä myöhemmin sun elämässä. Kaikilla on aina kääntöpuoli. Kukaan ei voi käyttää mitään näitä aineita ilman, että tulisi jotain haittavaikutuksia. Haittavaikutuksia on varmaan 20, ne menee käytännössä päänsärystä niin kuin impotenttimeininkin asti, tietäks te, kuolema on ehkä lopullinen, se impotentti on numero 18, mutta siellä on 20 sivuvaikutusta ja joitain niitä sä tulet saamaan. Elikkä tähän, ja se vielä sanotaan, että jos joskus joku ajattelee käyttävänsä aineita, muista yksikin ampulli jotain ainetta voi lopettaa esimerkiksi sun siittiötuotannon koko loppuelämäksi, ja sä menetät mahdollisuuden tulla ikinä isäksi. Tästäkin joku voi ehkä mahdollisesti heittää tämä kommentti vielä, mutta Niin se lähinnä, että kysyn, puhut vaan niistä hyvistä niin kuin puolista vielä tässä kohtaa. No niin, no siis mä oon tossa jo sama, mutta jotkut ei ole ehkä samanlaisia ääniä kuin minä ja Renne, jotka ei halua lapsia, vaan niillä on, jotkut on oikeasti hyviä tyyppejä, kuten Jani. Mutta anyways, mä kysyn teiltä, että milloin teidän mielestä olisi heittomerkissä oikea tai niin kuin oikea aika aloittaa tai käyttää, koska sanotaan, että henkilö on käyttämässä joka tapauksessa, se tulee aloittaa se käytön. Milloin olisi oikea aika käyttää? Mun mielestä se käyttöaika on semmoinen, että sun täytyy näyttää kehorakentajalta naturaalinen. Jos et sä näytä kehorakentajalta, sä teet poseeraukset ja saat kaikki lihakset näkyviin. Kaikki pitää saada näkyviin. Sun pitää pystyä naturaalinen kehittämään kaikki lihakset näkyviin, ennen kuin sä olet käyttämään, koska ne aineet tee susta kehorakentajan näköistä tee. Eli sun täytyy näyttää mun mielestä kehorakentaa ennen kuin sä aloit käyttämään. Toinen on se, että ennen kuin sä aloit käyttämään, kirjaa paperille ne syyt, minkä takia sä haluat aloittaa käyttää anabolisia aineita. Onko se impress the girls, tai saada 200 kiloa penkistä, tai mennä kehorakennuslavalle, tai haluaa vaan koittaa oma itsetuntoa. Ja sitten sulla on ne syyt, miksi sä haluat käyttää, ja sä katsot niitä 20 negatiivista haittavaikutusta. Ja sä mietit, joitain näistä mä tulen varmasti saamaan, ihan varmasti. Onko nämä syyt tarpeeksi vahvoja, että mä oon valmis ottamaan nämä 5 negatiivista haittavaikutusta? Se valinta kannattaa vielä miettiä ja oikeasti tarkkaan miettiä, koska kukaan ei selvi ilman haittavaikutuksia, ilmasta laskua. Ja mun mielestä vaan sitten, kun sä oot näytetty kehorakentaa, niin voi alkaa käyttää. Mutta jokainen voi heittää tuohon, Jani voi aloittaa, koska Jani on mun mielestä aika oikea ihminen sanoa vaan tähän jutotajalta. Kyllä mä sanoisin, että treenaa natiikkana. No en mä tiedä, jos sä tavoittelet ammattilaisuutta, niin sulla ei ole varaa haskata monta vuotta. Ei, mutta kyllä se silti pitäisi näyttää kehorakentajalta naturaalina. Joo, eikö? Kyllä mä sanoisin, että jos mä alkaisin valmentaa jotakuta, niin kyllä mä sanoisin, että semmoinen 10 vuotta natiikkatreeniä ja klassik bodybuilding kisoista menestystä, niin sitten voi ruveta miettimään, että jos sä oikeasti kehityt jo natikkana hyvin, niin yleensä silloin kroppa vastaa aika hyvin kemialle. Se on lähestulkoon aina niin. Ja sitten voi ruveta miettimään, että onko tässä, niinku, voisiko tämä viedä seuraavaan tasoon. Näin mä tämän asian ajattelen. Joo, ja myöskin sitten ehkä se, että tietysti niin tietyssä iässä, jos mietitään nyt, puhutaan nyt sitten niin kuin kilpakehon rakentamisesta tai ihan vaan tämmöisestä niin kuin harrastamisesta, puhutaanko me niin kuin fysiikkalaisen menestymisestä vai ei, esimerkiksi ihan vaan siitä, että haluaa niin kuin miehenä voida hyvin, niin me puhutaan silloin myöskin hirveän erilaisista niin kuin
määristä ja niin kuin asioista, että mitä tehdään ja mitä ei tehdä, mutta että jossain iässähän se niin kuin miehellä joka tapauksessa lähtee se luonnollinen tuotanto laskuun, ja se on esimerkiksi semmoinen niin kuin hetki ja piste, missä niin kuin jokaisen miehen... Joo, mutta nyt me mietitään lääkinnällistä hoitoa, me nyt puhutaan, että joku alkaa käyttää roinaamaan kunnolla. No, mutta siis tämä niin kuin liittyy siihen, koska kuitenkin loppujen lopuksi Suomessa, kun sä menet lääkärille, niin todennäköisesti on sulla jotain vitun masennuslääkkeitä, tai vittu jotain vitun testogeelejä, tai parhaassa tapauksessa vitun buranaa käteen, jolloin aika monille siis, että niin kuin, siis, no nykyään ehkä paremmin, mutta se aika monille se niin kuin realistinen, niin kuin, että se mennään aika nopeasti aina sen itsehoidon ja tämmöisen niin kuin maailmaan. Ja niin kuin, tässä puhutaan niin kuitenkin monenlaisesta eri tasoista. Sitten toinen asia, minkä niin kuin minäkin olen huomannut, että, monilla kun, että se, niin kuin, se hirveästi riippuu ihmiset toiseen, että minkälaisia aineita ja minkälaisia määriä niitä aineita kestää, minkälaisia hyötyjä niistä on, minkälaisia sivuvaikutuksia niistä on. Ja sitä ei tavallaan edes välttämättä oikein voi tietää ennen kuin on kokeillut. Ei, että sitä ei voi. Jotkut sietää vaikka suurin osa aineista todella hyvin, mutta kun tietty aihe saattaa aina aiheuttaa vitunmoista verenpaineen nousua ja verenpaksuntumista ja tämmöistä, että se on aina helvetin yksilöllistä. Ja niin kuin sanottu, ne sivuvaikutuksetkin on sitten niin kuin vähän sen mukaan, eli ei oikein ole mitään semmoista selkeää niin kaavaa, että missä kohtaa kannattaa, kuinka, minkälaisen, jos ei niin kuin, että kyllä moni sanoo kaikille, että jos tuohon touhuun lähtee, niin lähtökohtaisesti saa varautua, että sä teet sitä loppuelämässä, joten parempi tehdä sitä sitten vasta, aloittaa sitä tekemään vasta mahdollisimman myöhään ja mahdollisimman hillitysti. Ja niin kuin, sit tarkkailen sitä kehoaan. Että jos sit oikeasti rupeaa ongelmia tulemaan, niin sitten se töpseli on vaan vedettävä seinästä. Kyllä, kyllä. Tohon, mutta siis en tietenkään ohjeista ketään näin toimimaan ikinä missään milloinkaan, mutta siis niin kuin näin niin kuin hypoteettisesti. Joo. Mä sanon tuohon vaan Renne puhutusta, että me lääkäriltä pyytää tai reseptiä vaikka johonkin korvaushoitoa testosteronia varten, niin tulee burana käteen. mä tajusin, että mä oikeassa lääkärissä tai Brasiliassa, kun mä menin lääkäriin, ja sen sijaan, että se lääkäri aluksi kysyi multa, että how are you, kuinka sä voit, ja se kysyi multa, what do you want? Se oli niin kuin, mitä saisi olla, että lapun kanssa se jo niin kuin odotti vaan, että mikä se on, okei, okay, no niin, kiitos näkemiin. Mutta joo, Janne, onko sulla tuohon heittää jotain? Niin, se on mä näen sen asian silleen, että se on tietenkin, yleisesti mä ajattelen sen ihan samalla lailla kuin Jani. Ja mitä Repekin tuossa sanoi, mutta sitten kun miettii niin kuin sitä, että jos on esimerkiksi ihan superlahjakas kundi, kuka on aloittanut tosi nuorena treenaamaan, niin anabolisille aineille sen parhaan vasteen saa, se on muistaakseni siinä 20 jälkeen. Että, ja jos sä haluat niin kuin katsoa esimerkiksi nyt Hunter Labradaa, se taitaa olla 27, niin kyllä siellä aika ajoissa on saanut alkaa kaasuttaa. Mä en kyllä ihan sitäkään suosittele, mutta sanotaan nyt, jos sä oot sen superlahjakas kundi, niin sit sun pitäisi melkein kyllä niin kuin 7-18-vuotiaana niin kuin voittaa natikkana ja melkein jotkut kisat, niin sit sitä voi nuorempanakin miettiä, mutta muuten... Mä en antaisi kyllä ennen 20. Mä antaisin sen murrosia mennä ihan kunnolla loppuun tiedä. Joo, en mä sanonutkaan, että ennen 20, ei missään nimessä. Se on parikymppiä jälkeen, mutta en kyllä sitäkään niin kuin suosittele kyllä kellekään muulle, kuin että jos siellä on niin kuin ihan oikeasti sitten potentiaalia niin kuin nähdä vaikka pro-lavalla itsensä niin kuin pitkälläkin, ja että sen näkee joku muu kuin sinä itse, että se on niin kuin omaa harhaa. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että jos olisi joku lahjakkuus, niin sitten mä saattaisin sanoa, no hei, ootko muuten ikinä miettinyt, että tässä olisi tällainen kääntöpuoli, mutta mahdollisesti sut voisi tulla maailman parhaimpia. Että ootko miettinyt, että tämä voi oikeasti tuoda sun miljoonia ja sä voit oikeasti viedä niin superstar-levelille ja tämä on sun juttu selvästi, niin ootko ikinä miettinyt mahdollisuutta. Niin tällaisessa tapauksessa joo, mutta se on niin kuin, ei kukaan teistä katsojista, niin kuin, se on niin kuin yksi 100 000. Ja nykyään, kun mietit maailman parhaitakin. On puhutaan oikeasti miljoonista, mitä ne tekee. Puhutaan me vittu miestään miljoonista. Olympian voitosta on mitä, 200 000? 400. Jotain semmoista. Arnold Classicin voitosta on 200 000. Niin kuin mainosdiilit esimerkiksi.
ei ole enää lehtiä, ei ole enää semmoisia, että kun joskus entis 90-luvulla jostain pelkästään vittu lehti, jonkun lisärannen firmat saat 200-500 000 dollaria vuodessa ja sä käyt kaksi kertaa ottamassa valokuvia loppuvuonna, kun mä treenasin. Ei ole semmoista maailmaa enää. Se ei ole myöskään mun mielestä niin kuin taloudellisesti, mitä mä oon niin kuin ton bisneksen ymmärtänyt, niin enää samalla lailla houkuttelevaa olla maailman paras kehonrakentaja. Jos me heitään tänne filosofin ajatusta, vaikka koska kuinka vitun lahjakas nuori, niin kannattaako se nyt siltikään lähteä tavoittelemaan sitä, jos me katsotaan tota niin kuin huippua, sit kun ne rupeaa ikääntymään, niin mitä hintaa siellä maksetaan. Mieluummin vaan treenailee omaksi ilokseen ja nostaa persettä, minkä pystyy. Mutta kyllä sillä sosiaalisella medialla voi tehdä tiliä, että kyllä Big Ravi saa mutta saa silloin sinun ei tarvitse olla maailman vuodessa paras, jos olet sosiaalisessa mediassa hyvä, sinun ei tarvitse olla maailman no, paras kehonrakentaja. Eikä tarvitsisi käyttää aineita. Sinun on hyvä persoona. Jep, ei tarvitsisi käyttää aineita. Niin paljon ainakaan. Niin, totta. No. Toi on ihan totta kyllä. Toi on aika kääntöpuoli, mutta varmaan kaikki on samaa mieltä siinä, että sanokaa, jos joku on eri mieltä, pitää näyttää kehonrakentaa vähintäänkin. Pitää saada kokonainen fysiikka, kaikki poissairaukset näyttämään hyvältä. Pitää olla ainakin sellainen 5 vuotta treenannut. Että jos sä aloitat 17-vuotiaana, niin sit sä oot jo 22-vuotiaana treenannut ainakin joku 5 vuotta. Että sulla on hyvä base siellä alla, osa treenata, osa doodata ruokaa, kaikki se, niin noin nyt pitäisi olla ainakin kättelyssä hoidettuna. Ja toi on itse asiassa hyvä pointti, että myöskin... Sekin pitää olla tosi, niin kuin, siinä vaiheessa tosi ammattimaista, että tavallaan niin. Ei se sitten tule muuta kuin se viimeinen osa mukaan. Osaa itse pitää ruuat ja treenit ja tämmöiset, ja kokea jonkulla pitää kädestä kiinni, se on ihan totta. Kyllä. Toi on ihan totta, on hyvä kyllä. Okei, aletaanko me ottaa näitä kevyemmän aiheen kysymyksiä sitten. Otamme. Elikkä nyt me otettiin kyssärit Snapchatista. Moi vittu. Eli tota, jep. Eli näihin mulla ei mitään vaikutusvaltaa. No, kysymyksen taso on Ville 5V, mutta... ja nämä ei ole nyt järjestyksessä, nämä tulee ihan randomisti. Voi tulla ihan kevyitäkin kyssäreitä väliin. Nyt mä en ole laittanut järjestykseen. Elikkä aloitetaan vaan. Panisitko kädetöntä vai jalatonta muijaa? Mä panisin minulta semmoista, jolla olisi käsiä eikä jalkaista, voisi pyörittää tuossa kullin päällä silleen, tiedätkö sä? Sitten sä antaa helikopteriksi. Sä olet makaamaan selälleen lattialle, että sä spinnaamaan vaan. Joo. Eli tota, jalatonta. Joo, vastaan. Mä vastaan myös jalatonta. Hyi vittu. Kyllä mä vastaan ehdottomasti kädetöntä, että se on kuitenkin se alakerta, missä siellä työstetään, niin se on normaalin näköinen. Että... Niin ja vittu, jalattomassa olisi hyvä se, että se ei pääse karkuun kuitenkaan. Mutta se on kädet, se lyö ja kyynisi. Kerrankin saattaisi saada pillua saatana, kun ei pääse pakoon. Kyllä mä ottaisin se olerallisen, mä ottaisin kyllä se kädettömän mieluummin. Että, tota, kyllä se näyttäisi varmaan ihan hirveältä, tiedätkö sä? Miten sä voisi avaa? Se on vaan niinku sellainen, niinku, että niin. Päin, sä... Sä suoraan no. Asiaan. No. Hyvä, seuraava. Okei. Okay. Voi vittu näin. Okei. Okay. Ottaisitko mieluummin kyrvän kokoisen nännin vai nännin kokoisen kyrvän? Vanha klassikko. Ikävä kyllä, mä ottaisin kyllä varmaan kuitenkin sen kyrvän kokoisen nännin, koska sitten olisi kuitenkin myöskin kyrvän kokoinen kyrpän, niin olisi kuitenkin kivempaa. Mä komppaan Renne, sama valinta. Juu, ihan sama täälläkin. Mutta se roikkuisi tästä, tai siis kyllä niin, kuinka paljon teillä on, mutta kelataan tossa. Sä voit ottaa sen nännin kokoisen kyrvän, koska sulle se olisi varmaan Timo niin. Niin, sekin niin, silleen, niin, edistystä. Mä vähän kuin olet, kevyesti. Mä yritän vaan miettiä, että jos sulla on kyrpä sun nännissä, niin millaisia seksiasentoja sä voit tehdä, koska silloin sä voit se 2-1-kin toimisi. Ai, mutta silloin sulla on se... Ja nimenomaan, ei, silloin se on niin kaksi kyrpää. Siis kyrpä jalkavälissä. Niin kuin vielä. Niin, sun nänni olisi kyrpä tässä. Se on kyrvän kokoinen nänni. Ei. Ottaisiko meillä kyrvän kokoisen nänni, nännin kokoisen? Joo. Eli se ei ollut kyrpä, vaan kyrvän kokoinen nänni. Mutta toista nänni on myöskin hyvin herkkä, eli jos sulla on sellainen iso nänni, niin sä voisit työntää sen naisen muuhun ruumiin, joko suuhun tai korvaan tai johonkin. Ei, kyllä mäkin ottaisin sen
Vittu, koska mulla on joskus ollut paha gyno, ja se oli ihan hirveän tuntusta. Ja se ei kyllä ollut kyrvän kokoinen. Niin, se oli vähän niin, että se on puolikkaan kiveksi kokoinen ehkä. Lännit reagoi kylmyyteen sitten taas, että se on aika ehkä erektyherkkä. Okei, seuraava kysymys. Oi vittu! Eikö se ole yhtä normaali kysymys? No ei! No niin, no nää on nyt näitä. Okei, tämä seuraava parempi, tämä eka huono. Eli istuisitko mieluummin kullin päällä vai söisit kakkua? Vai istuisit kakun päällä ja söisit kullia? Siis okei, istut kullin päällä, kun se kulli menee sun sisälle. Niin. Ja sitten saat syödä kakkuun. Niin. Tai sitten sä istut kakun päällä, mikä niin. Nyt ei haittaa ketään, ja saatat munaa suuhun. Eikä käytännössä kysyä, että otat sä munaa persässä vai suuhun? No ei, ei se kakulla ole mitään merkitystä tuossa koko hommassa. No, siis, miksi se kakku liitetään tähän keskusteluun? Kysymys kuuluu, otatko se kyrpää perseeseen vai suuhun mieluummin? Ei, kun siis pointti on se, että sulla on joka tapauksessa kyrpä jossain ruumiin aukossa, mutta sitten se, että jos sä istut sen kyrvän päällä, niin sä saat sentään kakkua syödäksesi, kunta sitten... ihan kun se lohduttaisi. Mä voin sanoa näin, että se lohduttaa. No jos sä oot sen kokeillut noin, niin ihan sama. Ja mä niin kuin tiedän, mutta että jokainen aikuinen myös sen verran jotain niin kuin dildoa tai finkkuu perseensä ottanut, että tietää, että ei se välttämättä ihan paha juttu ole. Että kyllä mä mieluummin, joo, syön sitä kakkua, sanotaan näin. Eikä Renne haluaa ottaa perseensä munaa, okei, okay, selvä. Niin me tiedetään, mitä Renne haluaa, okei, okay, no niin lähdetään siis, seuraava kysymys. Näistä vaihtoehdosta, Ihan ne, sano vaan. No siis, mua ei hirveästi houkuttanut kumpikaan vaihtoehto, niin tostahan niin löytää heti semmoisen ulosmenon. Eikö se toinen ole, että istu kakun päällä ja syöt kullia? Niin. Kyrpää. Irti sahattu ja paistettu. Niin, eli sahat sen kullin irti ja pistät uuniin ja syöt sen sitten veitsellä ja haarukalla. Kyllä mä sen kyrven ennen. Ai vittu, joo. Sitten vähän sinappia ja ketsuppia päälle. Ja joo. Sitten vedät sen, kulli vedät sen keskeltä veitsellä halki, laitat juustoa sinne väliin. Tiedät, joo. Sitten grillimakkara. Joo, mä ajattelin ihan samaa tässä. No niin, toi on hyvä. Toi on hyvä. Sieltä mä istun mieluummin sen kullin päälle. Ja sitten vielä, jos sä vielä mustana makkarana sen, niin sitten olisi vielä puolukka hillo siihen. No niin, tää meni nyt taas tähän tää podcasti. Okei, sano ajani. Kyllä mäkin söisin kakkua. Mä veikkaan, että se uppoo paremmin mun kurkusta alas. No niin, eteenpäin. Sitten, okei. Okay. Oh, eikö olisi toinen kysymys? Joo, tää onkin, ai vittu, tää on kova. Kumpaa panisit mieluummin? Naista, josta on tehty mies, vai miestä, josta on tehnyt nainen? Mä voin sanoa tälleen nyt, vittu, no siinä vaiheessa kun Mellu näkee tänne, mä saan sinä päivänä ainakaan pillua, mutta mä voin sanoa sen, että olen ehkä sattunut mahdollisesti teoreettisesti näin leikkimielisesti, olen mahdollisesti ehkä saattanut joskus nähdä vaikka sellaista unta, missä mä harrastan sukupuoliyhdyntää miehen kanssa, josta on tehty nainen niin. Ja sillä on niin kuin pillu. Ja voin mä sanoa kyllä, että ei se kyllä pillulta tuntunut ollenkaan. Sama kokemus. Sama kokemus. Mä oon ymmärtänyt, että esimerkiksi niin kun nykyään, niin kun naiset, kun naisesta niin kun nainen transitioituu mieheksi, niin käytännössä ne ei, koskaan ei enää nykyään tehdä sitä jotain semmoista epämääräistä niin kun peniksen muotoiluleikkausta, vaan koska sitä ei ilmeisesti vieläkään lääketiede osaa tehdä semmoista niin kuin edes jotakuin järkevän näköistä niin kuin kullin korviketta, niin suurin osa... Se voi hermottaa sitä. Niin, siis suurin osa niin sanotusti transmiehistä, niin niillähän on edelleen pillut. Siinä miehessä, että jos niin kuin, sillänsä, niin kuin se visuaalisesti kestäisi, niin kuin vaikka katsoo, niin kuin katsoo niin kuin miehen näköistä henkilöä ja samalla kun panee pillua, niin mikä siinä, mutta eikö kuitenkin niin sukupuolessa on kysymys myöskin paljon siitä niin kuin ulkonäöstä ja siitä, niin kuin, että miten se niin kuin esitetään tässä yhteiskunnassa, silti kyllä mä niin kuin, ehkä mieluummin kuitenkin kokeisin viehättävämmäksi panna sitten niin kuin,
naista, joka on joskus ollut mies, joka kuitenkin näyttää niin kuin naiselta ja käyttäytyy ja on niin kuin nainen, koska se olisi vaan niin kuin kuitenkin silleen niin kuin seksuaalisesti jotenkin kiihottavampaa. En tiedä, näin mä sen niin kuin näkisin. Ehkä toi perustuu tommoseen, toi oikeasti perustuu tommoseen niin pikkulapsen ajatteluun, että kumpi on homompaa. Niin mun mielestä se on niin kuin, vaan niin kuin, ei ole kysymys siitä, kumpi on homompaa, vaan se, että jos miettii tollasia, jopa lähtökohtaisesti ihan vitun vammanen. Niin kuin. Ei tossa niin kuin, mä en niin kuin näe tossa mitään homoa, toi on vaan niin kuin sairas, että kummasta sä tykkää, että kumman sä voit tehdä tietysti. Niin, no pitäis voi tehdä molemmat, yhtä aikaa vittu. Niin. Molempi parempi. Niin. Ei pidä niinku sulkea itseltään mitään mielenkiintoisia kokemuksia elämässä ulos. Mulla on se, että mulla on ihan vitu sama, mitä se jalkovälissä. Mulla on enemmän se, että mä en vittu pysty, että jos mä näen tietysti karvasen mahan, että se jynkky, mä pystyn katsomaan, missä joku mies, että se karvanen. Mulla on niinku, ei vittu, ei kiinnosti katsoa yhtään tätä läskikasaa, että se gorilla siinä. Mulla on muutamia kertoja, kun friendin kanssa ollaan sitten tuohon porukassa jotain, tiedättekö te. Se on tosi vaikea, että tiedätkö, jos siinä on niinku äijä siinä vieressä. Mulla on niinku, en mä tiedä, onko tämä ikinä ollut ton kaltaisin, mutta vittu, se on jotenkin, heti kun mä näen niin kuin miehen kehon siinä, mä tykkään miehen kehosta kehonrakennuksellisesti, intohimona, taiteellisesti, mutta siinä mä en näe mitään seksuaalista siinä. Mä näen sen, niin kuin, ihan, mä näen sen kauniina asiana, mutta ihan toisessa merkityksessä. Niin sama mä vaan näen sitä siitä seksuaalisesti, että se on ihan sama roikkuuksia meillä vai, niin kuin, no ei se nyt ole ihan sama, mutta menee kuitenkin niin kuin muutaman jälkeen ainakin. Se karvaisuutta, sitä mä, niin kuin, että mä en pystyisi olla kyllä naisen kanssa, joka on ollut siis joka on mies, enkä mä niinku halus nähdä sitä miehen kehoa siinä. Eikö tää Timo sytytä sua ollenkaan? Ei, siis vittu, ei, come on. Mulla meni vittu tuonne, menitin viimeisenkin sentit tuossa äsken. Mitäs Jani? Kyllä siellä pitää olla aito pimpsa. Oikeastaan millään mulla ei väliin. Niin, ehkä saatat sen, miehen, jolla on pillu. Niin, mutta mä meikkaan sen ja laitan. No mietipä nyt tarkkaan. Katsopa tuota Janneen nyt esimerkiksi. Jos sä laitat sille perukin ja laitat hulipunaa, ja sillä olisi vain jalkovälissä pillu, mä väitän, että sä et pystyisi panna sitä. Ihan sama, vaikka kuinka paljon sä sitä huulipanaa laitat, sä ei kyllä pelastaisi tuota tilannetta. Sori Janne, mutta... Mä oon aika kova houkuttelemaan kyllä. Jos on hieman, tässähän ei tuttu ollenkaan niin kuin myöskään sitä niin kuin persoonallisuutta. Mitä jos on aivan helvetin mukava tyyppi? Niin, toi on totta kyllä. On sitä niin kuin pantu rumaakin joskus, kun ne on ollut vaan mukavia. Hyvä, pyytänyt netisti. Se sanotaan hyvä tekemässä syy, ainoa syy, millä mä oon ikinä varmaan saanut, on se, että mä oon mukava. Ei sitä pidä niin kuin vähätellä ikinä. Siis okei, mulla on läppä, mä en tiedä miksi tästä tuli mieleen. Ja voi vittu, jos tää henkilö kuulee tän. Sorry bro, mutta joo, tää on hauska juttu. Eikö se saattaa kuulla, mutta ihan sama, tunnista itsensä ja toivottavasti tilanne on muuttunut siitä tilanteesta. Mutta kun mä olin armeijassa, mulla oli frendejä kylässä, kun mä puhuttiin tosta hyväntekeväisyyskullista, tai siitä, että jos on vaan niin mukava, niin annetaan sitten sille. Siitä tuli tää mieleen. Eli mulla armeija porukka oli kylässä, ja me ryypättiin mun luona Porvoossa. Sitten meidän ryhmässä oli semmoinen, yksi on vähän reppana, sorry bro, mutta sä oot vähän reppana. Se oli sen reppana, tiedät, semmoinen tietokonetyyppi, se tiedätte sen hahmo kyllä. Ja sen iltan tuli sitten selväksi, että kaveri ei ole ikinä saanut pillua, että se on neitsyt. Me ollaan 20, 19 vuotta armeijassa. Kai äijät on ryypänyt näin, tiedätkö. Siis sitten tietenkin me mentiin metsästä sille pilluun, mentiin baariin ja yritettiin, kaikki vaan yritti pimppaa sille äijälle. Ja ei se reppana sitten saanut siinä, sorry, mutta se oli aika reppana. Ja silloin mä sanoin mun, se oli mun eka tyttöystävä, mä sanoin sille, että please, voisit sä viedä toi meille hieman, voisit sä vaan niinku, voit sä panna sille, please, että sä saa niinku poikunnassa. Vittu, kyllä oli muija muuten pikkasen vihainen, kun ehdotin tuolla. Ja se ei tehnyt mä, sitä. Ei, mä olisin, että kamo on mun hyvä ystävä armeijasta, ja ikinä se pillu, se 20-vuotias. Tänään on sen ilta, kamo, voit sä nyt niinku rock his world. Se kestää 5 sekuntia, mutta so not, kuitenkin sä saa sen niinku off the list, you know. No, mutta joo, mä en tiedä, miten me päädyttiin tuohon aiheeseen taas, mutta okei, okay, seuraava kysymys. Tämä kysymys on niin pari vielä. Onko sulla ollut fantasioita esim. Sun lapsuuden opettajan kanssa tai muun vastaavan henkilön? Eikä onko ollut jotain? Ei jotain opettajia. Mä muistan, että meillä yläasteella yksi on aivan vitun upea sijaismaikka,
joka oli siis, vitun vaikea sanoa, kun itse oli semmoinen just 3-14, niin kuin, että minkä ikäinen tämä daami oli. Saattoi olla, että hän oli vain just muutaman vuoden vanhempi, mutta hän oli kuitenkin siis silleen nuori aikuinen ja aivan siis värkyttävän vitun hyvännäköinen, karismaattinen ja semmoinen hauska ja niin kuin tiedätkö, osasi hallita täällä sellaista niin kuin pentulaumaa vielä helvetin hyvin, niin kyllä vittu, me oltiin niin kuin joka jätkä aivan vitun rakastuneita siihen. Mutta joo, kyllä, kyllä, ehdottomasti, ehdottomasti. Se oli siis ihan kuin jostain, siis jälkeenpäin kun miettinyt, niin se siis, sehän oli jostain niin kuin, siis tämmöisen aikuisviihden elokuvan kliseestä suoraan sanottuna tämä henkilö. Muistan hänen nimensäkin, mutta en vielä sitä, en, tai siis en nyt sitä halua tässä paljastaa. Terkkuja vaan edes muille. Janne, onko Jannella ollut tai? On itse asiassa hyvin samanlainen kokemus. Joku kielien opettaja oli, en muista tarkkaan, mutta oli itse asiassa, oli varmaan, itse olin varmaan joku 3-14 ja kyllä se oli varmaan jotain 30 pintaa silloin se daami, mutta oli ihan mun nykyisen vaimon näköinen, kyllä se oli tota, kyllä siinä muistaa, oli monen koulupäivän jälkeen ja taisi olla vähän välitunnillakin, että taisi olla vähän tota känsiä käsissä siinä, kun pääsi johonkin rauhassa pistämään silmiä kiinni, kun siihen aikaan se oli Elloksen kuvastot oli ainoat, mistä sai vähän jotain materiaalia. Että Kuponki uutista Sara Orlovski. Joo. Mulla on ollut, en oikeastaan muista koulusta. Se kun olin Amerikassa vaihto-oppilainen, siellä oli mun liikunnan maikka, nainen. Piti jotenkin, jostain syystä noiden äskeisten kommenttien jälkeen piti niin kuin varmistaa vielä, että se nainen se on niin homomaista keskustelua vaikka. Mutta joo, naisopettaja ja se oli vielä joku missi, tietysti. Se oli kanssa joku 30. Niin se oli ihan näppärä, mutta ei mulla ikinä ollut mitään niinku fantasioita kyllä siihen, mutta se oli kyllä semmoinen niinku opettaja, että olisi kyllä silloin kyllä varmasti, joskus varmasti käynyt mielessä. Mutta ehkä enemmän mä muistan, oli semmoinen, no okei, se ei ollut myöskään mun ihastus, mutta oli, mulla oli yksi sellainen naispuolinen kaveri siellä Amerikassa silloin, ja sen mutsi jotenkin niinku kuumotteli mua koko ajan. Siis mä niin väitän, että se ei ollut mitenkään niin hyvän näköinen se äiti, mutta se jotenkin vähän niin kuin vinkkaili silmiin, että kukakin tietysti vähän puri huulta ja katsoi mua. Siis siinä oli vähän semmoista, että ei vittu, meneekö tässä tyttö mutsin jutut kohti, kun kohtaan tulee niin kuin. Mutta se oli kyllä semmoinen, niin kuin, mä itse asiassa jopa vähän pelkäsin sitä, kun se oli kuitenkin aikuinen, tiedätkö, ja vähän joku 40, vähän ehkä kulunut, tiedätkö. Ja sitten se kuitenkin katteli vähän sillä tavalla, niin että mä olin ehkä vähän nuori poika peloissa, sanotaanko näin. Asia. Jani, onko Janilla ollut? Yläasteaikaa, olisiko ollut, mä luulen, että hän opetti ihmisbiologiaa, oli tyttöjen liikunnanopettaja. Ja ehkä vähänpä 30. Niin kyllä hänessä oli jotain semmoista. Varsinkin kun välillä oli rintalevit unohtunut kotiin. Ja Oi. Siinä pistettiin pikkupojat. Unohtunut. Niin, unohtunut. Lippalakin pyöri päässä. Joo. Siellä oli kyrvän mittaiset nännit oli tanassa. No ei, no niin. Joo, ne ei mennyt piiloon enää. No taas yksi vielä. Otetaan yksi tässä listassa. Mä voin katsoa, se joustuu vielä parempiin. Tässä on, tää on vähän huonompi, mutta vastataan tähän nopeasti. Jostain syystä mua kiinnostaa kuulla, mitä Jani sanoi tähän. Jos sun tyttöystävä ja äiti vaihtaisi kehoja, eli sun tyttöystävällä on sun äidin keho, ja sun äidillä on sun tyttöystävän keho, kumpaan sä mieluummin panisit? Kyllä mä näyttäisin mun mutsille, miten se poika panee. Eli mä panisin edelleen mun mellua, jossa mun mutsi olisi. Mä voin sanoa tuohon nopeasti, mä en tiedä minkä näköinen mutsi mun tyttöystävällä on. Niin. Ei, siis sun mutsi. Ja mun mutsi? Niin, sun mutsis ja sun naisystävässä muuttaa kehoja, vaihtaa kehoja. Jokin sä joudut panna sun mutsis, jossa sun tyttöystävässä tai naisystävässä on. Tai sun tyttöystävän kehoja, jossa sun mutsis on. Kyllä sitä luonnetta pannaan sitten kuitenkin lopulta. Eikä sä ottaisit sun mutsin vai? No mä sanon tuon, mitä mä sanoin, enkä sen enempää. Oi, vittu. Kyllä mä pysyn samassa, mitä Timppa sanoi kyllä kans. Että. Kyllä äiti saisi olla ylpeä. Niitos Jani. No kyllä mä meidän kanssa Timpan kanssa saman linjan. Kyllä se nimenä.
Ja sun mutsi se jotenkin nähnyt tota. Tätä ei ikään. Jani tulla kiusaa aina tästä. Mulla pyörähti kyssärit ympäri tuossa jo. Ah, no niin. Tota, ei oo. No, mutta tässä on hyvä timma taas. Niin. Joo, me saatiin tunti täyteen. Tota, joo, hyvä keskustelu. Taas pystyttiin hetken aikaa aiheessa ja sitten se lähti ihan läskiksi koko podcast. Niin. Tämä perustaa. Tämä menee joka jakso. Näin. Jos et nähnyt tota, viime jaksoa, niin käy tsekkaa. Viime jakso löytyy tästä oikealta sun YouTubesta. Käy tsekkaa se. Siellä oli erittäin hauskaa settiä Koosen, Pernelin ja Renen kanssa. Jani, eikö toi siis Toni ensi viikolla tähän, koska kiinnostaisi nyt kuulla siitä hänen revennästä ojentajasta. Joo, milloin se leikkaus oli Tonille, koska eikö se ole meneekään se just, se oli 27. vai oliko se 28. tai jotain semmoista? Joo, siltä kuitenkin. Aika paha. Tiedättekö muuta, mä sanon nopeasti. Toni soittaa mulle just sen jälkeen, kun se on tapahtunut, se on just päässyt himaa, tiedätkö? Se soittaa mulle vaan, tälle Toni, se meni, kun kattokaa. Hei, arva mitä? Meni käsi poikki. Mä mietin, onko tämä vitsi vai missä se, niinku, miksi se hymyilee, miksi se sanoo se niin iloisesti? Se oli ihan niin kuin, no enpä mitään nyt, kävi tälleen, tiettekö? Mä olin niin kuin, että dyyne, miksi se sun vittuta ollenkaan? Se otti aika hyvin vastaan kyllä. No ei kai sille mitään maha mitään. Ei, nimenomaan. Onhan tuollainen persästä, niin kuin tuossa hänenkin tilanteessaan tietysti, mutta... Varsinkin hänen tilanteessaan. Antti on noin hyvä, niin tota... Kyllä se aika äkki tulee kuntoakin. Joo, toivotaan kyllä. Niin, toivotaan niin. Joo. Toivotaan niin. Mutta joo, hei, kiitoksia kaikille ja nähdään ensi viikolla. Ensi viikolla.